Ahlaisten sadonkorjuutapahtumaa vietettiin lokakuun toisena lauantaina. Tapahtumassa oli runsaasti käsitöitä esillä ja oppiakin sieltä saatiin muun muassa huovutuksesta. Tuula Vainio opasti yleisöä, miten märkä huovutus tehdään oikeaoppisesti. Riitta Tuomelan lampaat on tapahtumassa jo joka vuotinen tuttu näky ja lapset käyvät mielellään lampaita silittelemässä. Tänä vuonna oli yleisönäytöksenä myös lampaan keritseminen. Ilpo Mattilan varmoissa otteissa lampaat pysyivät rauhallisina ja kuuntelivat ja odottivat kärsivällisesti, kun villat laitettiin kasaan. Yllätysohjelmasta tapahtumassa vastasi normarkkulainen lauluyhtye Vanhan Jussin Hyppyset, jotka lauloivat mukavia lammaslauluja ja saivat jopa yleisön tanssattelemaan. Mukaan mahtui myös Satakunnan laulu. Sadonkorjuutapahtumassa tutuksi tullut ohjelmanumero on tappurointi. Tänä vuonna MTK Pori Pohjoinen oli koonnut työporukan, joka tappuroi pitkin päivää. Ennen nykyajan koneita vilja leikattiin sirpillä ja puitiin riihessä. Tappuri oli uusi keksintö. Ruis leikattiin edelleen sirpillä ja laitettiin kuhilaille kuivumaan ja sitten tappuroitiin. Oli yhteisiä tappureita, joilla tappuroitiin vuoron perään, ja oli ihmisiä, jotka kiersivät taloissa tappurin kanssa. Tappuria pyöritti ensin onkapannu, myöhemmin maamoottori, josta kuului kova potkotus. Myöhemmällä ajalla voimanlähteenä oli myös sähkömoottori ja traktorit. Tappuroiminen oli tarkkaa työtä. Vilja täytyy syöttää tasaisesti, jos ei näin tapahtunut. Tappuri alkoi pitää voihketta ja valitusta, kun se meni tukkoon. Muuten ei valitettukaan, vaikka työ oli rankkaa. Jokaisella oli oma työnsä ja jokainen hoiti hommansa. Viljakuormasta antoi ensin viljaa kuormanantaja. Tappurissa oli syöttöpöytä, jolle hevosmies nosti viljaa ja konemies vaihtoi säkkejä. Yksi syötti tappuriin, säkittäjä korjasi täyden säkin ja laittoi uuden tilalle. Sitten oli pahnojen korjaaja, olisiko se nyt pahnamummo vai oliko sillä nyt mitään nimeä yleensäkään. Ruumemummo korjasi ruumenet. Työpäivä alkoi aamulla, jos ei ollut kastetta, ja jatkui yömyöhäiseen.